Kun miettii omaa osaamista, niin vanha kunnon siilikonsepti on mun mielestä tässä hyvä, ehkä hiukan modattuna. Eli kannattaa miettiä sitä, mikä innostaa itseä, mitä olisi valmis tekemään ehkä vaikka pitkäänkin yrittäjänä vielä. Ja mikä sitten auttaa asiakasta hänen haasteissaan ja miten me saataisiin asiakkaalle myytyä sitä meidän omaa osaamista. Ja tästä päästään sitten siihen, että mikä tuottaa ansaintaa, mikä tekisi sitä yritystoiminnasta kannattavaa. Mä pystyn parhaiten auttamaan yrittäjää siinä, että mietitään sitä, että mikä se asiakas on ja mitkä ne asiakkaan tarpeet on. Ja sitä kautta päästään siihen, että mitä se oma osaaminen on ja miten sitä voitaisiin tuotteistaa sillä tavalla, että se auttaisi asiakasta hänen haasteissaan. Sen jälkeen me voitaisiin yhdessä miettiä, että minkälaisia myynnin ja markkinoinnin toimenpiteitä tarvitaan, että nämä kaksi asiaa saataisiin kohtaamaan. Yksi asia, missä mä myös haluan yrittäjien kanssa puhua, on kestävä kehitys. Se on jatkossa yhä tärkeämpää ja meidän pitää toimia sillä tavalla, että me käytettäisiin mahdollisimman vähän luonnonvaroja ja saataisiin tämä maapallo kestämään myös tuleville sukupolville. Meidän yrittäjien pitäisi miettiä sitä, että miten me saadaan maailmaa tehtyä paremmaksi paikaksi sillä omalla työllä. Ja yrittäjillä on siinä valtava vastuu ja myös hyvät mahdollisuudet. Yrittäjä itse on sen oman yrityksensä tärkein työkalu ja on tosi tärkeää, että yrittäjä itse pysyy hyvässä kunnossa sekä henkisesti että fyysisesti. Tekemistä on tosi paljon, mutta sitä pitää priorisoida ja aikatauluttaa. Ja mä voin auttaa miettimään sitä, mitkä tehtävät on tärkeimpiä, mitkä on tehtävä heti tänään, mitä voi tehdä myöhemmin ja mitä ei ehkä tarvitse tehdä ollenkaan. Se, mikä täytyy tehdä heti, on asiakkaan kontaktointi. Ja mä voin yrittäjän kanssa miettiä sitä, että mistä ne asiakkaat löytyy ja millä tavalla heitä sitten lähestytään. Yrittäjyydestä mulla on monipuolista taustaa. Mä oon ollut sekä toiminimi että osakeyhtiön yrittäjänä ja tiedän, miten yritys perustetaan ja myös miten se kaadetaan. On ollut hyviä aikoja ja sitten niitä toisia aikoja, mutta kaikki ne on ollut tosi hyviä kokemuksia sitten myöhempää uraa ajatellen. Nykyään mulla on Y-tunnus vaan metsäomistajana ja biotalousalan yrityskenttä onkin mulle tutuin toimintakenttä, koska siellä on pisimpään toiminut. Mutta samat lainalaisuudethan on muussakin yritystoiminnassa, eli sitä asiakasta etsitään ja palvellaan ja mietitään, että miten sieltä sitä ansaintaa voitaisiin saada. Tuorein koulutus, minkä mä oon käynyt, on hyväksytty hallituksen jäsen koulutus ja tutkinto, joten mulla on tuoretta tietoa johtamisesta ja osakeyhtiön hallinnoinnista ja mielellään tuon sitä myös valmennettavien yrittäjien käyttöön. Jyväskylän ammattikorkeakoulussa mä oon opettanut yrittäjyyttä 10 vuotta ja samalla toiminut yritysvalmentajana ja nähnyt siinä tosi paljon tosi mielenkiintoisia ja hienoja kasvutarinoita ja myös muunlaisia tarinoita. Ja kaikki ne tarinat on arvokkaita ja on ollut hienoa kulkea niiden rinnalla. No, kokeileminen kannattaa aina. Ei tarvitse sitten myöhemmin miettiä, että olisikohan pitänyt kokeilla. Eikä tarvitse jäädä myöhemmin katumaan, että mitä siitä olisi voinut tulla. Ja se, että lähtee yrittäjäksi, sen ei tarvitse olla mikään loppuelämän ratkaisu, missä miljoonavelkojen kanssa yritetään selvitä 24/7 töitä tekemällä. Voi lähteä hetkeksi aikaa yrittäjäksi ja sitten myöhemmin kokeilla jotain muuta. Ja jatkossa meidän kaikkien ansaita tulee varmaan monesta eri lähteestä. Ja osa voi tulla yrittäjänä, osa voi tulla palkkatyössä olemisesta, eikä ole enää sellaisia, että ollaan koulusta valmistuttua eläkeikään samoissa hommissa.